Tässä kun on nyt kolme eri maalintekojuttuja, tässä on ekaks tää harhautus. Katsotte siihen palloon just ennen kuin potkasette, niin tarkasti keskelle palloa, niin saatte hyvän osuman. Sitä palloa tänne jalalle, koska se puolustaja on tossa, niin parempi vaihtoehto on se, että sä viimeistelet tällä jalalla, mistä se pallo on tulossa. Niin. Viime hetkillä katse tiukasti palloa ja sitten viimeistellään. Katso palloa viimeisenä. Takalakulmaa. Loistavaa. Hyvä. Siinä oli Messi-tason suoritus.